Moikkelis, moi vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan yhdessä tässä Eevan kummitytsy synttäreille. Ja mä ajattelin tehdä sille semmoisen pikakampauksen, tässä on 5 minuuttia aikaa, että mä pitäisi lähteä liikenteeseen. Pikakampausta, mä kuvaan sen, totta kai tähän videolle, kun mä teen sen kampauksen. Katsotaan mitä tulee. Aapel on kyllä aika ihana, tommoset ihanat pöksyt jalassa, vai mitä? Kukuu! No niin, tästä ruvetaan tekemään. Älä kantako noita astioita herriä, meillä kävi eilen kavereita kahvittelemassa, niin ne jäi siihen. Mä en edes tiedä vielä mitä mä teen, mutta mä ehkä kohta sinne. Hyvä, mä jostain 10 minuuttia siellä. Ei, ku 3 minuuttia vielä aikaa. Älä niin aggressiivisesti harjoa. Anteeksi. Kaikki soittaa. Mulle siis soinut varmaan 17 kertaa tänne puhelin. Päivää pojat. Kummi poistu sieltä soittelee videopuhelin. Nyt muuttuu suunnitelma, että mä teen jonkun ihan perusetin vaan, kun ei kerkeä muuten. Niin minuuttien aikaa tehdä. Semmonen ihme, hörhelö, ihme, systeemi, kalaruoto, juttu, joku ihme, kalan pyrstö ennemminkin tämä on. Tämmönen joku. Saa luvan kelvata, kun piti minuutissa, tähän oikeesti meni 7 minuuttia. Mutta nyt lähdetään äkkiä, vai mitä? Ollaan 20 minuuttia myöhässä. Noniin, nyt mennään. Sieltä koppa. Sitten Aapel pojuu sinne koppaan. Miekko sehän sinne istuskelee ja köllöttelee ja nautiskelee kuule kyydistä. No onko se äiskä valmis? Joo, tuo pitää ottaa pois sieltä toiletti, se on aivan hirviä hörhellä pörhellä. Ei, se on levahtanut aivan, no niin, joo. Siis mä mietin, että aiemmin jotenkin ollut paljon helpompi tehdä Eevalle jotakin lettejä. Mutta mä tajusin, että mehän ensin tosi kauan, kun me leikattiin sitä joku 20 senttiä hiuksista pois. Niin, ei kummakaan, että on niin vaikea tehdä, kun mä vaan alkoi törröttää siitä ne lyhyet hiukset sinne tyhmästi. Mutta ota pois siellä minne. Hattu päähän. Mennään. Piti tulla vielä Lilin Petiin hakemaan tätä sisältä. Piti ottaa se mukka, että se viihtyy siellä kyläpaikassa. Lili, no niin, lähdetäänkö synttäreille? Niin. Lili on lähdössä jo. Niin Lili, lähdetäänkö nyt synttäreille? Joo, mennään, hyppää jo. Hyppää ikkunasta. No niin, nyt me lähdetään synttäreille, niin nähdään se taas kohta. Moi. No niin, nyt ollaankin synttäreitä päästy pois. Lähdetty pois ja... Kato alkaa räkytys, kun Lili näkee koiri. Niin alkaa, kattokaa vaikka. Nyt pikkumurin. Mutta niin, metsi joutuu vielä töihin pariksi tunniksi tuossa illalla. Täällä sitä ollaan työn tuossa. Oli tuossa heti aika kiire, että sai pitsoja pyöritellä ja amppareita tehdä. Ja nyt otin sitten, kun meillä oli tullut tämmönen joku uusi juoma tänne, tämmönen teho jäätävä kesä, niin piti heti ottaa testiin tänne. Aika hyvä. Sitten tää on semmonen mansikkainen. Testatkaa, ainakin tää maistuu ihan mansikille. Luetaanpa. Mansikan ja raparperin makuinen. Sitten vähän vastapainoksi tämmöstä ei-energiajuomaa. Mä en todellakaan suosittele kenellekään energiajuomaa, mutta oli pakko maistaa tuota, kun oli uusi maku. Mutta siis tällainen kevyt olo, mansikka ja passion plus hukkahedelmät, niin nyt maistetaan se. Aika hyvä tämmönen miten sen sanois? Raikas. Todella hyvä. Paljon parempaa kuin tuo edellinen. Suosittelen ennemminkin ehdottomasti tätä. No niin, nyt sitä onkin töistä päästy ja mä lähdin puotteleen kohti Kempelle, että mä hain mun pikkuveljen sieltä tulee meille ja mä mennään sen kanssa huomenna töihin. Oi jee, oli kiva käydä kyllä tommonen lykkänen metkä töissä. No niin, nyt me sitten olemmekin jo kotona Remanlahdella, tuossa tuo meikän velipoika makkoilee sängy. Ei ku mikä tuo Patia ja Lilja siinä ihmettelee vieressä. Ja... Nyt me ollaan lähdössä käymään saunassa ja sitten, en tiedä mitä sitten, mutta nyt me mennään saunaan. Ai että, jano. Oi. Nyt sitä onkin oikeesti jo seuraava päivän ilta tai yö. Eilen se saunan jälkeen väsytti niin paljon, että me mentiin nukkumaan ja sitten me ollaan nyt tässä ton pikkuveljen kanssa oltu päivätöissä. Ja sitten on seuraava ilta jo ja huomenna on maanantai, eikö sunnuntai. Ja huomenna mulla on kans työpäivä ja näin, tai työilta ja makia. Anna Lili sinä pusuu kameralle. Hyvä. Nyt mäkin annan teille pusun. Ja nyt me ollaan taas lähdössä nukkumaan ja päästetään teidätkin tekemään mitä ikinä haluattekaan tehdä. Joten kiitos jos katsoitte videon ja jos tykkäsitte pistäkää peukkua. Ja jos ette ole tilannut kanavaa, niin pistäkääpä kanava tilaukseen, niin päästään arpoon suklaata. Moikkelis, moi!